jatketaan tätä seikkailua. Me pelataan sitten Sips and Bates. Bates. Ja joo. Mä en tiedä vieläks tähän kesken. Oho, mä jätin vieläks kesken. Mä en voi liikuttaa mun hahmoa. Oho, nyt voin. Hei, jatko, mitä menee? Mennäänkö tonne? Onko tuossa oikein suunta? Oh. Oh. Tää on aika pelottavaa. Kaboom! Mä en sulkenut äsken sitä sisään meloksi. Duplo soap step by. En lukenut. Hetki. Kamera on vähän huonosti. No nyt me menemme. Älä kysy mitä äsken tapahtui. Älä kysytkö mitään. Jatketaan. Mä tykkään tässä musiikkissa aika paljon, mutta kuulostaa aika hyvältä. Oh, haulio! Auka! Au! Mä oon kulttuurimassa täällä. Oh! Oh! Voi tekee tästä liian kirkkaan hetki. Onko nyt hyvä? Ei liian kirkasta. Mitä hitsiä? Nyt taitaa. Akka! Kamo, tää ikä toimii! Toimiko nyt? No tuolla on tuolta kaikista hyviä, mitä voi tehdä nyt. Jatketaan vaan. Au! Au! Auno! Auto! Auto! Aito! Because of the extreme amount of bass. Listener's discretion is advised. Give me that. Oh my god! Oh my god! Mitä hitsiä? Voimme mennä, jee! Au! Minus!
Jos viimeinkin noin. Noin, sitten menemme näin. Tai emme. Näin, näin, noin. Noin, mä osaan kyllä hyppiä tässä pelissä. Mene! Hetki, mitä? Noin. Mitä? Onko tää, että tän ei voi hyppiä korkeammin? Oh my god, ihan oikeesti? Viimeinkin noin. Oh my freaking god! Isommin. Mäkin pystyisin. Oi viimekin noin menoksi. Noin on hyvä. Shit goes by Nitrofan. Nitrofan. Shit. Niin vaikka sanoa sitä ilmaa, niin sanoa sitä huono sana. Se on huijaskoodi. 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 Au! Ja mulla on ollut jotain keskellä vaan. Au! Okei. Au! Upea! Siistiä. Otta, minne mä menen? Hei, minne mä menen? Hei! Oh no! Hetki, mutta mä koskin tuohon liilan juttu, siis miksi mä en muuttunut? No, hyvä, että tässä maailmassa on ainakin vielä hyviä juttuja. Mä löydät sinua pitkään aikaa! Mä löin sinua vasta 2 päivää sitten! Viimeksi 2 päivästä. Mutta miksi sun pitää olla niin reunalla? Reuna ei ole hyvä sinulle. Clash! Jos mä Steam saa tiput sitä, mä tulen tosi vihaksi ja surulliseksi, okei? Okay? Oh. Oh, hei, Eti! Saanko sä ottaa joku töpseli pois? Onko joku semmonen, minkä mä voin ottaa pois? Näistä. Valkonen. Tää on se itse liikaa ääntä. No mut sulla on pakko olla, kun sä heillä on täällä. Ihanaa. Oh. Onks tää hyvä? Joo. Wow! Okay. No.
Ensin pois ja yhdessä postitaistelussa ja nyt tässä, wow! Mä voin juoksua, voi. What the heck? Miten mä kuolin? Noin. Nyt mä voitan. Kuinka vaikea tää on? Onko? No! Miten muuhun osui? Please lopeta. No. Oh god, lue, kiitos. Mä oon jopa vittu pelottavia tässä maailmassa. Ai mistä tuolla on tosiaan sota? Kuka paljon noita kolmioita on? Wow! Mä ajattelin, että puhun tekemistä tarvittiin vaan 3 kolmioita, mutta ei. Koska kaikki kyllä... Oh, ei! Sä oot vielä tossa! Okei, hyvä. Jos sä kaadut, mä oon tullut sun vihaiseksi ja suruiseksi. Uh-oh. Ei! Ei! Se oli niin söpö! Okei. Hetki, mun pitäis selviytyä, onko tää bossi? Hei, mä tein aika hyvin. Kammo! Meikö se ihan alusta ja oikeesti? Oga! Tossa ei mennyt ihan alusta! Eikö nyt on piikkijakin? Mitä hitsiä? Tää on mahdotonta! Oh god! Okei, nyt tää kohta. No! Come on! Seu! Miten mä kuolon tossa? Oh my god! Hetki mä... Teinkö mä teetän? Tuletin. Niin kiva. Tossa yksi sinistä on. Mutta yksi niistä elämänpuun osista. Tarvitsee 3 niitä, että voi saada elämänpuun. Noniin. Hetki, mitä voi päästä? Mitä tapahtuu? Satas! Oh no! Älä ota! Hetki, mä tein teitä mitä tehdä. Okei. Näin, heippa. Hetki, jatko. Mä en tule, idiotti. Heippa! Lisant Ropi. Kuulostaa odolta. Mennäksi? Oh no! Mene sisälle! Hän tuli mukaan! Hitsi! Onko tää toinen bossi? Sano, että tää on toinen bossi. Mitä pöydät? Misanthropy. Onko tää bossi? Oh god! Oh my god! Se on ihan... Au! Ai ei pistää! Au! Ai! Hetki, mun pitää... Wow! What the heck? Au! Mitä hitsiä?
What the? No, no, no. No, no, no. Oppia kuollut! Oppia kuollut! Jos mä en... What? Tuo! Tuo kunnon vihainen jätkän näköinen. Jota tässä kunno. No! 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 Ei kai taas! Okei. Okay. Oh god. Oh, okei, okay, okei, okay. Mä selvisin tosta. Tonka. Don't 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 Noita pikkiakasta tulee 100 ja nyt pitää varoa näitä ympyräjätkiä. Mä selvisin. Oh my god, luojan kiitos. Mikä mä jään tänne? Noin, tehty. Kotto! Au, hei! No, no. Onneksi täällä ei oo pinkkejä, koska nyt täällä ei oo pinkkejä, mä voin nyt todellakin voittaa. Voi, nyt on pinkkejä! Mitä? Au! Mä en haukkua uudestaan, ei, ei, ei. Mä niin kuolen, mä niin kuolen. Mä kuolin taas! Ei! What the heck? Miten voi selvitä tästä? Okei, mun pitää jotenkin selvitä tästä, okei. Tää on mun viime yritys, mä vannon, mä lupaan selvitä, tää on mun mä en vanno, mutta mä lupaan. Lupaaminen ja rikkominen ei oo yhtä oh my god! Kun vannomisrikkomus. Oh my god, tää oli hitsin vaikeeta. Miten yksi poju voi selvitä tästä? Tää on vaikein bossi ikinä! Noin. Näin. No sitten näin. Noin. Näin. Noin. Au, ei! Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god! Älä kuule, Kevin. Joo! Mä tajan tietää nyt, miten tästä päästä eroon noin. Oh my god, oh my god, oh my god! Kertaa. Ei vaan, ei niin paha. Toi ei paha. Ja mä vihasin tota, mä vihasin sitä aika paljon. Tuo kaktus ihan pyörtyi. Mä tuntuu pahalta kaktukselta, mutta se tappui vaan 3 kertaa siis. Joo. Kas, kas, kas. What the? Oh! Oh my god, kaktus on takaisin normaaliksi! Hetki, tuoko no, maailma takaisin normaaliksi? Au! Oh! Yeah! Maailma muuttuu takaisin normaaliksi! No missä se jätkä on, joka teki kaiken tämän? Peli! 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 Mun pitää pelastaa.
ehkä mun veljen. Joo, menoksi! Mitä? Sä taas! What the? Tää naama muuttui. Onneksi ne sipsit ei enää vaikuttanut sun naamaa. Onneksi sun naama muuttui yksi kaakkeeseen. Ne sipsit ei vaikuttanut taisi loppua. Noita vaikka jos sinulla olisi jotain liikaa sipsiä, sun naama muuttui tuosta skrumaksi. Yksissä sinulla on yksi pieni silmä ja sitten iso hymy koko ajan. Au! Onko tuo Mario Pipe? Mä näen aina niitä Mario Pipeja joka puolella hetken. Voiko mä häipyä? En voi. Hetki, mikä tuolla on? Tuolla ei ole vettä. Oh. No, tässä on ne musiikkivedet. Koko maailma menee musiikin kanssa. Okei. En mä opeta sun kyytiin, mä oon heikaa sun kanssa. Aina kiroille! Miksi sitä aina kiroilla? Mutta joo! Laittakaa pieni tää video, jos ne tykkäsitte! Hoidettiin bossia, tarjottiin pelossa yksi osa sitä elämänpuusta. Yksi varo yksi osa elämänpuusta pelastettiin tänään. Ja joo! Tiedätkö tätä kanavaa, jos te tykkätte tästä kanavasta? Ja laitakaa peukku, se auttaa mua tosi paljon. Ja toivottavasti te katsotte tämän videon loppuun. Jos katsotte tämän videon loppuun, mä tykkään teistä. Ja jos te laittaa peukkuja tilanteen, mä tykkään teistä vielä enemmän. Ja joo, mä oon Miss Pistekeä Finn ja me nähdään ensi videolla.